Kansalaiset. Medborgare. Mä oon se sporttinen presidentti, joka puhuu sujuvasti 5 eri kieltä ja hymyilee kuin LinkedIn profiilikuva. Kansalaiset. Medborgare. Minä olen se presidentti, joka oli koko kansan suosikki. Yhdistin Suomen NATOon ja lennun koko kansakunnan sydämiin. Kansalaiset. Medborgare. Minä olin Suomen ensimmäinen naispresidentti ja silti kaikki muistaa minut maailmalla vain Conan O'Brienista. Kansalaiset. Medborgare. Minä olen se presidentti, joka kompuroi mattoon, mutta nousin Nobelin palkinto kainalossa. Kansalaiset, Medborgare. Mä oon se presidentti, joka ei hötkyillyt. Mä vaan totesin, että tarttis tehdä jotain. Kansalaiset, Medborgare. Minä olen se pressa, joka oli tuhottoman kauan virassa. Arvaa montako kertaa piti sanoa, että saatanan tunarit. Kansalaiset, Medborgare. Minä olen se presidentti, joka luki historiaa, totesin faktat ja mulkaisin vähän väliä Neuvostoliittoa. Kansalaiset, Medborgare. Minä olen marsalkka, presidentti ja suursankari, mutta ei hätää, pysyn silti vaatimattomana. Kansalaiset. Medborgare. Minä olin presidentti just silloin, kun kukaan muu ei halunnut olla. Tein diilin Saksan kanssa. Spoileri. Sain 10 vuoden kakun. Kansalaiset. Medborgare. Minä olen se presidentti, joka rukoili rauhaa. Historia vastas, lol, ei tällä kertaa, ja sain talvisodan. Kiitos vaan, universumi. Kansalaiset. Medborgare. Minä olen se presidentti, ketä ilman ei olisi itsenäisyyttä. Minun ilme pysyi yhtä liikkumattomana kuin Suomen rajat 1917. Kansalaiset, Medborgare. Minä olen se presidentti, joka jää aina väliin, kun luetellaan Suomen presidentit ulkomuistista. Kansalaiset, Medborgare. Minä olen Suomen ensimmäinen presidentti ja perustuslain isä. Oli muuten ihan hitokseen paperitöitä. En haluaisi tehdä tästä numeroa, mutta seuraava taulupaikka on jo sitten varattu minulle. Mutta sitä odotellessa suosittelen lämpimästi sivistämään itseäsi näillä videoilla.